Heippa hei taas kaikki pikkutontut siellä kotona. Joulu se kun lähenee vain. Jatkan kysymyksiin ja vastailulla. Täältä kysytään, kuinka fanit kohtelevat sinua? Olet äärimmäisen kohtelias ja ystävällinen persona. No? Mikä on ollut hankalin tilanne kohdatessa faneja? Tekeekö koskaan mieli paeta paikalta? No te fanit siellä, hei, kohtelette minua todella hyvin. Olette ystävällisiä, huomaavaisia, saan ihan liikaa lahjoja. Mä en välillä tiedä, niin mä laitan ne. Suklaata on tosi paljon lähiaikoina. Haluatte sitten mä lihon. Huonoja puolia ehkä, että ihmiset näkevät yleensä asian vain omalta kantiltaan, että ihmiset ovat asiat liian henkilökohtaisesti. Katsii ehkä joskus miettiä, että jos artistilla on kiire jonnekin, niin se joskus lähdetään toiselle paikkakunnalle, joskus pitää nukkuu, joskus on sovittu jotain muuta tällaista ammattiin liittyvää toimintaa vielä sen jälkeenkin. Tai yhteistyökumppaneita. Mitä näitä nyt on kaikenlaista, kyllä te tiedätte. Ehkä se nimmaria, vanhan liiton nimmari, se on kuitenkin ehkä parempi juttu, jos muuta kysytte, koska musta ei saa kauhean hyviä valokuvia kauhean helposti. Näin. Mutta lyhykäisesti kiitos kun olette olemassa, kiitos kun käytte keikalla, ostatte levyjä, annatte, kerrotte huomioita ja mielipiteitä. Jotkut hyvin perusteltuja, jotkut vähemmän hyvin perusteltuja, joskus ei tarvitse perustella, koska jos ei vaikka tykkää tai tykkää, niin se riittää. Ja that's it. Kysyisin, millainen suhteesi faneihisi oli ennen ja millaisena sen koit tänään? Kertoisitko vielä vuorovaikutuksesta, miten se vaikuttaa? Mitä kaikkea poimit meiltä? Kyselee päiviä. Periaatteessa suhde on aina vähän samantyyppinen, että me terveyspitelän aikana päätettiin, että keikkaohjaa mennään kättelemään ihmisiä, mikä ehkä ei ollut. Ehkä varmaan vieläkään mikään kauhean yleinen tapa bändeiltä. Ja se on nyt tavallaan tosiaan jatkuu tässä, että ehkä silloin jengille riitti vaan läpy ja that's it, että silloin ei ollut edes tosi kameroita niin paljon käytössä nykyään, että se kulttuuri ei se ollut vielä. Mutta kännykössä nyt kamera oli, mutta selfie-kamera taisi ainakin puuttua kaikista silloin vielä, jos oikein muistan, ainakin pääsääntöisesti. Että sitten oli nimmari vaan ja jotain tällaista, tällaista sen kaiken meiningin lomassa. Ja se kävi suhteellisen nopeasti. Mutta toki alkoi tulee jo mailia silloin. Ne oli aika erilaisia, koska me oltiin nuorempia ja fanit oli nuorempia. Ja aika paljon pikkutytöt, nuoret tytöt kertoi vaikka niiden ongelmista, mikä oli vähän ehkä outoa, koska koitin toki vastaa asiallisesti ja ystävällisesti takaisin, jos vaan suinkin ehdin ja pystyin ja osasin. Tai sitten ihan miehet kertoi vaan, että hyvä meininki ja näin voisi. Nyt se on ehkä muuttunut hieman. Isommaksi toki viestejä tulee hirveästi, enkä ehdi millään vastaan kaikille. Sisällöt vaihtelee tosi suuresti nykyään. Ei ole mitä vaan. Mutta se on nykyaikaa. Kyllähän sitä tietysti koittaa ihmisiä kuunnella ja miettiä, mitä jengi tykkäisi kuulla. Mutta toki sitä täytyy pitää omastakin jutusta kiinni ja vaan olla sellainen jukeboksi. Koska se ei ole kauhean kiitollista välttämättä noin omalle sielulle. Taiteilijan täytyy saada tehdä, mikä hänelle tulee luonnostaan. Toki sitten kun tekee jotain juttuja, niin oppii uutta ja sitten ehkä se luontainen ilmaisu muuttuu toisenlaiseksi ja näin poispäin. Mutta ei se sen kummemmin, että hyvällä tavalla. Ilman kuulijoita ei ole muusikkoa, niin se menee.